terve vaan kaikille. Tässä ollaan Sonnisaaren panimolla. Mä oon Timo Kanniainen ja Sonnisaaren pääoluenpanija. Tänään keitellään tässä AC Oululle. AC Oululle olutta, joka tulee todennäköisesti kauppoihin ja ravintoloihin tuossa syyskuun alkupuolella. Ja miten sitä olutta nyt sitten ollaan keitelty? Päivä alkoi meillä 7:30 maissa aamulla, jolloin punnittiin maltaat valmiiksi. Eli tässä tapauksessa käytetään tämmöistä mallastettua ohraa, useampaa eri sorttia. Tässä tapauksessa, kun tulee tämmöinen kauppavahvuinen olut, niin sitä mallasta tuli semmoiset 200 kiloa suurin piirtein. Ei juurikaan sen enempää. Ja 1000 litraa tätä olisi tarkoitus tässä päivän aikana saada käymään. Mitä ollaan tähän mennessä tehty, niin ollaan suoritettu niin kuin sisäänmäskäys. Eli ollaan tuommoisessa meidän mäskäysastiassa, joka näkyy tuolla takana, tuommoinen matalampi paksuastia, niin sekoitettu siihen kuumaa vettä ja nämä rouhitut maltaat. Teistä saatu tämmöinen löysähkö kuura-aikaa, jolloin sitten nämä maltaassa olevat varastosokerit pilkkoutuu hiivalle käymiskelpoiseen muotoon. Eli hiiva käyttää sitä ravintonaa sitten tuossa käymisessä. Ja meillä on nyt se vaihe tässä menossa vielä noin 1,5 tuntia. Sen jälkeen aletaan sitten siirtää sitä olutta tuonne keittoastiaan. Eli se makea sokeripitoinen viere täytyy keittää sen takia, että se desinfioitus eikä tule sitten pilalle mennyttä satsia siitä. Ja samalla siihen lisätään humalia. Tästä tulee tämmöinen American Pale Ale -tyyppinen olut, eli menee amerikkalaisia humalia, tämmöisiä pikkasen hedelmäisiä lajikkeita tällä kertaa. Eli Simcoe ja Cascade humalat on tässä pääasiassa. Keitellään sitä vierettä semmoinen 1,5 tuntia, jonka aikana sieltä kuolee kaikki pakot, ja tosiaan lisäillään ne humalat sinne useassa eri erässä, jotta saadaan se Amerikan peileille olennainen katkeruus ja sitten vielä se mahtava humalan tuoksu siihen. Sittenhän se olut onkin käytännössä valmista ajettavaksi tankkiin, ja se siinä matkalla, kun se pumpataan sinne käymistankkiin, niin se jäähdytetään tämmöisen levylannon vaihtimen kautta, ja siihen lisätään vielä elintarvikehappea, joka on hiivalle tärkeä ravinne. Sitten yksinkertaisuudessaan siihen lisätään hiiva, tässä tapauksessa tämmöinen amerikkalainen pintahiiva, kuivahiiva muodossa meillä, mitä käytetään. Olut alkaa sen yleensä se hiivan lisäyksestä, niin noin 12 tunnin sisällä alkaa semmoinen näkyvämpi käyminen. Käyminen kestää semmoinen 4-5 päivää suurin piirtein, jonka jälkeen sitten kestää vielä useampi viikko, että se olut kypsyy semmoiseksi, kun se halutaan. Sitä poistuu virhemaut ja se kirkastuu, kun hiiva tippuu käymisen loputtua pohjalle. Koska halutaan tästä vielä niin kuin semmoinen mukavasti humalan tuoksuneen olut, niin siihen lisätään vielä tuonne käymistankkiin sitten vielä humalaa lisää näitä samoja Cascade ja Simcoe-lajikkeita. Saadaan sitten sillä sitä tuoksua vielä siihen lisää, eli puhutaan kuivahumaloinnista. Sitä käymisen aikana siinä koko ajan mittaillaan, tarkistellaan, että miten se käyminen edistyy, ja maistellaan totta kai, ja sillä maistelemalla tuomitaan tavallaan se, että olut on sitten valmista kuluttajille luovutettavaksi. Eli nyt tämähän tulee ravintolamyyntiin useampaan paikkaan täällä Oulussa, ja lisäksi sitten kaupan hyllyltä sitä tulee ainakin 2 kaupasta ilmeisesti löytymään. Toivotaan, että tulee hyvä olut.